Joukkueen tavoitte on mestaruus ja sitä ollaan puhuttu ihan julkisesti, että me halutaan voittaa mestaruus tänä vuonna. Helppoa se totta kai tule olemaan, että kyllähän jokainen joukko, joka pudospeleihin menee, niin haluaa siitä kilotella ja sitä tosissaan yrittää voittaa, mutta me nähdään, että meillä on realistinen mahdollisuus. Me ensinnäkin mun mielestä täällä joukkueella on ollut yhteishenki niin todella hyvä heti lähdöstä alkaen, että me ollaan tehty erittäin paljon joukkueena työtä, isoja uhrautumisia, meillä on ollut loukkaantumisia, valtaosin kausi mennyt todella hienosti, tietysti pieniä vastoinkäymisiäkin ollut ja ne yleensä ne vastoinkäymiset ja ne huonommat jaksot, niin ne kasvattaa sitä joukkuetta ja sitä yhteishenkeä, että silloin pidetään kiinni siitä mitä meillä on ja se yhteisö voi hyvin. Et en mä usko, että meillä mitään isoja poppaskonsteja on käytetty, että kyse enemmän niin kuin on vaan päivittäinen tekeminen ja se nautinto täällä hallilla, niin joka luo sen fiiliksen. Kyllä. Me ollaan oltu siihen valmiita kevästä lähtien, kun ruvettiin tähän kauteen valmistautua ja se uskomus niin on vaan meillä vahvistunut, että me ollaan pelattu hyvää kautta ja totta kai on erittäin vahvoja kandidaatteja voittaa mestaruus tänä vuonna, että ei vain ainoastaan Kalpa, mutta että me siihen uskotaan ja sen eteen tehdään joka päivä töitä. Meidän tapauksessa niin se on se meidän oma tekeminen, että me pidetään omasta pelisysteemistä ja pelityylistä kiinni ja kun pudotuspelit tulee, että me ei lähdetä muuttaa sitä omaa pelaamista, mikä on toiminut meille runkosarjassa, niin se toimii myös pudotuspeleissä. Pelisysteemiä ei voi lähteä muuttaa ja uskomus siihen, kyllä se yhteishenki ja itsevarmuus, luottamus, niin se vie pitkälle. Totta kai tietysti yksittäisen ottelun tai ottelusarjan niin kuumat pelaajat pystyy vaikuttaa lopputulemaan todella paljon. Että loistava maalivahtipeli, ylivoimapelaaminen, yksittäisten pelaajien huikeat yksilösuoritukset niin voi ratkoa yksittäisiä pelejä. Joskus jopa yksittäinen pelaaja tai ketju niin pystyy tekemään ottelusarjassakin ero. Ei meillä siihen niin kuin ole mitään erilaista, että me valmistaudutaan runkosarjaottelu kerrallaan, päivä kerrallaan, että kaikki mitä me niin kuin tehdään runkosarjassa niin on kohti pudotuspeliä. Et pudotuspelit on, runkosarja on äärettömän tärkeä, kaikki mitä me siinä tehdään niin se on pienimuotoista harjoitusta ja valmistautumista kohden kauden tärkeintä jaksoa ja me tiedetään, että kun pudotuspelit alkaa, niin me ollaan todella hyvässä kunnossa. Tää on vaikee, että mikä on paras muisto. Siis Kuopiossa nyt varmaan niitä muutamia hetkiä on, että Mäkkärin voittomaali oli yksi niitä ja tietysti itsellä niin Tappara vastaan ottelusarjaa, että voitettiin jatkoajalla, sai siinä tehtyä hattutempun, niin ollut sellaisen mitä niinku muistaa, mutta kyllä mun mielestä sellaiset hetket ja muistot, että kun joukkueella peli kulkee pudotuspeleissä ja yleisö on mukana, että silloin kun hallissa on ääntä ja tunnelmaa, niin se on pelaajalle niin hienoja hetkiä, että tämä niin kuin kokeneen pelaaja niin niihin syttyy ja herää. Ja, että niitä hetkiä kun miettii, niin ihan menee niin kuin nytkin kananlihaan. Juuri tuo ääni ja kannustus ja se, että se läsnäolo ja mukanaolo, niin se alkaisi niin kuin heti ensimmäiseltä kotiottelusta asti, että ei odoteta, että jotain on katkolla tai jotain on ratkottavissa, vaan että yleisö lähtee heti mukaan siihen, koska se ottelusarjan lähtö, se vaikuttaa niin paljon ja että jos silloin tuntuu, että ei ole tunnelmaa fiilistä ja puhutaan pudotuspeleistä, niin se luo joukkueelle vähän sellaisen huonon fiiliksen ja lähtökohdan kotipeleissä, että miksi yleisö ei olisi paikalla. Että kyllä mä niin kuin haastasin ja toivoisin, että heti ensimmäisestä kotipelistä lähtien, niin se on tupa täynnä ja siellä olisi sitä ääntä ja meteli, koska se pelaaminen on silloin niin huikean paljon mukavampaa ja lopputulos aina parempi.